Tänään on todella kaunis päivä, sillä tänään te pääsette kuulemaan, millainen on veikkaajan kausiennakko. Mä haluan jo etukäteen pahoitella teille sitä, että mä tuun kuulostamaan pikkusen tympeältä tässä. Mä oon kuvannut tämän videon nyt 4 kertaa, ja se ei jostain syystä siirry mun koneelle. Mutta mä haluan silti kuvata tän teille, koska te ansaitsette sen, te olette sitä kysynyt. Tää on ensimmäinen osa, näitä tulee yhteensä 3. Tässä me käsitellään sijat 12-9. Ei muuta kuin lähdetään videon pariin. Niin, ja kirjoita sun lista tonne kommentteihin. Ja jos Suomi Futis kiinnostaa, muista tilata ja tykätä. Se merkkaisi mulle hirveän paljon. Aloitetaan sijasta 12. Kukaan teistä ei uskoisi, että tää on tässä. Moni oli sitä mieltä, että tän seura pitäisi olla jopa 9. Mä lähden nyt perustelemaan sulle, minkä takia KTP on 12 tämän kauden Veikkausliigassa. Tässä on tämän päivän formaatti. Mä kasaan tähän ton joukkueen todennäköisen avauskokoonpanon, kerron tietoa siitä ja kerron mun mielipiteen, mitä sillä tulee tapahtumaan Veikkausliigan aikana. Tuolla on myös penkki, sitä mä käsittelen joskus ennen tai jälkeen ton ykkösjoukkueen. Nyt lähdetään purkaa tätä KTPn pakkaa. Maalivahtiosastohan meni sitten täysin uusi. Lepolan lähdön jälkeen hankittiin Leislahti. Leislahti on loistava maalivahti. Väitän, että suht tasainen Lepolan kanssa. Ja penkiltä sitten kakkosveskaksi klubin organisaatiosta nuori veska Niemelä. Tossa on ihan hyvä maalivahtiosasto. En usko, että sen kanssa tulee ongelmia. Ja jokaisen nimen alla on mahdollisesti kulta, hopea tai pronssiset reunukset. Tällä kertaa Leislahti on merkitty siis KTPn tärkeimmäksi pelaajaksi. Puolustus näyttää täältä Nurmos, Klinkenberg sekä Ogun Baro. Minkä takia Leislahti on kullalla? No sen takia, että tämä puolustushan on ykkösen tason. Nurmos ja Ogun Baro on pelannut KTP:ssä jo 2 kautta. Klinkku kapellimestariksi tuohon joukkueeseen. Hänellä oli jäätävän huono kausi alla IFK:ssa, joten on hiukan yllättynyt, että tuohon ei ole hankittu sen kovempaa topparia. Toi toppariosasto on tosi heikko. Vielä siihenkin nähen, että penkillä istuu Vesiaho. Mä oon tosi yllättynyt, että KTP lähtee tällä muodostelmalla, sillä toppareita on vähän, ja nyt te näette toisen syyn. Mun mielestä tässä joukkueessa ei ole wingbackkejä. Matt Hattis, loistava oikea laitapuolustaja, mutta ei ole wingbacki. Dev Rice, hän on keskikenttäpelaaja. KTPlle taisi tulla pienenä yllätyksenä, että tuohon tarvitaan vasenta laitapuolustajaa, ja sinne on nyt kokeiltu eri jätkiä. Tällä kertaa mä oon laittanut Dev Ricein sinne, mutta siellä saattaa hyvin pelata joku ihan toinen kaveri, ken tietää. Keskellä mä pidän tällä hetkellä Laaksosta sekä Davia, varsinkin tässä alkukautena, ehdottomasti ykkösen kovin ja taitavin keskikenttä, mutta ei Veikkausliigan. Uskon, että Laaksonen ja Dave tulee olemaan todella näyttäviä pelaajia, mutta valitettavasti keskikenttätaso ei riitä. Totta kai sinne myös on näitä Venetsian kavereita, mutta mä pystyn sanoa heistä vasta niin vähän tällä hetkellä. Dev Ricekin siis on Venetsiasta, samoin Pesille. Heistä ei vaan löytynyt valitettavasti tarpeeksi asiallisia kuvia tähän. Hyökkäys on paras asia KTP:ssä. Pozo, Mika sekä Furtado. Mika on aikaisemminkin pelannut KTPn organisaatiossa, on voittanut muun muassa ykkösen maalipörssin, joten innolla ootan, mitä hän tulee saamaan aikaan. Veikkaan kaverille 7 maalia. Pozo ja Furtado. Ne voi olla täysiä mysteereitä. Sen mä tiedän, että kyseessä on jäätävän taitavat laiturit. Oikeet kikkakoneet. Ja mä veikkaankin, että he saattaa olla tämän kauden yhtiä parhaimpia positiivisia yllättäjiä. Tossa on pieni vaaran paikka, sillä kun katsoo penkkiä, Tarvonen, Mäkelä ja Roiha. Toi on aika pelottavan ykköstä painotteinen hyökkäyskolmikko. Jos joku noista kavereista loukkaantuu, puuta on koputettu, niin tuolla paikkaamassa on aika ykkösen kavereita. Täytyy kuitenkin muistaa, että hyökkääjä, joka ei ole avaamassa, nauttii siitä, että hän joutuu haastamaan tota ykkösen kaveria. Hän pääsee taistelemaan siitä paikasta, ja joskus se on se herättävä tekijä. Mahdollisesti ehkä jopa Roihalle. Mä oon laittanut Mikan hopeapelaajaksi Furtadon pronssi sen takia, että KTPn on pakko tehdä paljon maaleja. He tulee päästämään maaleja, he tulee tekemään maaleja, mutta ennen kaikkea he tulee
tulee pelaa todella hienoa futista. Suosittelen kotkalaisille mennä paikan päälle ja katsomaan. Mutta KTP on 12. Siirrytään sijaan 11. Tämän paikan itse asiassa ratkaisi täysin yksi siirto, ja se johtuu siitä, että aluksi tämän joukkueen hyökkäys näytti järkyttävän huonolta, siis se oli aivan järkyttävän näköinen, mutta nyt se siirto tapahtui, joukkue on täysin tasapainossa, ja uskonkin, että tämä joukkue kykenee pitämään Veikkausliigapaidan. Paikan. Tällä kertaa me puhutaan FC Lahdesta. FC Lahti on 11. No minkä takia? Mä veikkaan, että Lahdessa tämä sama pieni masennuskausi, ehkä lamakausi on hyvä, jatkuu. Ihmisiä ei oikein Lahdessa kiinnosta. Mä uskon, että yksi syy siihen on toi stadion, mutta niistä on jo puhuttu. Lähdetään joukkueen pariin. Maalille hankittiin Ljubik-niminen kaveri, täysin uusi Veikkausliigaan. Ja kakkosmaalivahdin paikkaa pitää heidän nuori maalivahtinsa Munukka. Mä veikkaan, että tässä laitetaan pikkusen liian suuri paine tuohon Ljubikin kunnossa pysymiseen, sillä jos hän loukkaantuu, Lahden kakkosveska on kuitenkin hyvin nuori ja kokematon kaveri. Puolustus on sentään todella monipuolinen ja hyvä. Uskonkin, että pystyvät pelaamaan paljon paremmin kauden kuin viime vuonna. Sieltähän löytyy Järvenpää, Kabashi, Pirttijoki ja Pennin Kangas. Pennin Kangas on merkitty joukkueeseen kultasella sen takia, että hän on uskomattoman monipuolinen pelaaja. Hän pystyy tilanteessa kuin tilanteessa hypätä toppariksi tai pelaa tuota laitaa, johon mä oon hänet tällä kertaa laittanut. Pirttijoki ja Kabashi viime kaudella pelasivat Lahdessa järkyttävän huonon kauden, mutta uskon, että parantavat täksi kaudeksi. Järvenpäästä ei hirveämmin sanottavaa, perushyvä, oikea laitapuolustaja, ja Lahdella ylipäätään on todella vähän puolustajia. Oletan, että sinne hankitaan kesken kautta tai just ennen kautta vielä yksi kaveri täydentämään tota keskikentällä. Tällä kertaa mä oon laittanut avaukseen Klinga, Virta sekä Timantti eli Kuningas. Käsitellään nämä kaverit kohta, mutta penkillä Pasanen, Diallo, Tauriainen. Diallo ja Tauriainen itse asiassa vähän niin kuin katosi tuossa vuodeksi ja vaan kokeneet suomifutistietäjät tietää, missä he oikein olivat. Molemmat olivat ulkomailla, mutta nyt tekevät paluun Lahteen ja koittavat löytää sen formin takaisin, missä he on joskus ollut. Uskon, että Diallo ja Tauriainen tulee olemaan positiivisia yllättäjiä ja vie Klingalta tai Virralta Lahden organisaatiolle tutuilta pelaajilta välittömästi avauskokoonpanon paikan, jos se alkaa näyttää siltä, että niin täytyy tehdä. Ja mä puhuin tuosta Timantista aikaisemmin. Mikko Kuningas on tehnyt paluun Lahteen. Hän on pelannut siellä aikaisemminkin, kävi tuossa jo esimerkiksi Amerikan sarjoissa pelaamassa, nyt tekee paluun Lahteen, todella monipuolinen ja taitava piilokärki. Uskonkin, että Kuningas tulee tekemään valtavan määrän tehoja, 6 maalia, 5 syöttöä. Se, miksi Kuninkaan rooli on niin tärkeä, näkyy myös tässä hyökkäyksessä. Tšekiri, Alves sekä Hertsi. Ilman Alveksen siirtoa Lahti olisi ollut 12 sen takia, että heidän ykköshyökkäjänsä olisi ollut Sadik. Täysin ykkösen tason hyökkäys, täys vastakohta KTP:stä, mutta nyt kun siellä on tollainen Alves, organisaatiolle tuttu, pelannut noin 6 kautta sitten Lahdessa, ja se on hieno homma. Tuttuja pelaajia Lahti on käyttänyt nyt loistavasti hyväkseen ja hankkinut heitä takaisin joukkueeseen. Tšekiri, Hertsi jakaa palloja boksiin, Alves viimeistelee. Veikkaan, että tämä ei ole yhtään niin floppi, mitä se olisi ollut ilman Alvesia. Penkillä sitten Ali ja Sadik. Ykkösen tason kavereita jäävät aika vähille vastuille ja Tšekiri ja Hertsi nappaa koko kauden aika suuria minuutteja. Kokonaisuudessa Lahti on yllättävän tasapainoinen joukkue. Joukkue, joka on pelannut yhdessä ainakin joskus monia vuosia sitten. Jostain syystä mä oon aina halunnut, että tää seura putoaa. Mun mielestä tää on jo nähty juttu. Pitäisi antaa mahdollisuus toiselle seuralle, joka kykenee viemään suomalaista jalkapalloa hiukan eteenpäin, mutta taas he onnistuu pitämään jotenkin ihmeellisesti sarjapaikan. Nyt puhutaan IFK Maarianhaminasta. Sija 10, Maarianhamina. Minkä takia? No, katsotaan maalivahtiosasto heti alkuun.
Elmo Henriksson sekä Otto, muistaakseni Otto Hautamo. Klubin organisaatiosta tullut Henriksson on tämänkin kauden Maarianhaminan ykkösmaalivahti. Viime kaudella jako vastuuta Fillionin kanssa. Nuori maalivahtiosasto, jonka mä veikkaan kostautuvan tulevalla kaudella hiukan. Henriksson olisi tarvinnut tuohon vierelleen kokeneemman kaverin, joka pystyy opettamaan häntä. Nyt se on Hautamo, ja Hautamo on itsekin todella nuori. Tuohon olisi sopinut hyvin sellainen konkariveskari. Puolustus sentään näyttää todella hyvältä. Granlund, Lahti, Kubron sekä Sumusalo. Tuossa on hyvin monia rooleja. Kubron on todella taitava avaamaan peliä. Lahti ottaa ilmatilan haltuun. Sumusalo ja Granlund todella monipuolisia kavereita. Penkiltä myös sellaisia. Henrique sekä Nissinen. Kaikki on pelannut IFK Maarianhaminan organisaatiossa viime kaudella, ja se tekee tuosta puolustuksesta hyvin vaarallisen ja monipuolisen. Keskikenttä. Kaksi panssarivaunua. N'Gamba sekä N'Dom tulee pitää ton keskikentän suht puhtaana. Siitä ei mennä ohi, tai jos mennään, sit he rikkoo ja kovaa. Tosi vaikea sanoa mitään pahaa. Molemmilta löytyy kokemusta Ranskan alemmista sarjoista. Käminä, piilokärki, hopkat. Kultapelaaja sen takia, että Maarianhaminan hyökkäys on niin heikko, että Hopkattiin tullaan luottamaan todella paljon. Kaveri tulee tekemään todella paljon tehoja, tulee olemaan Maarianhaminan ykkösmaalintekijä, mutta ennen kaikkea ykkössyöttäjä. Hänen syöttöjään tuonne hyökkäykseen tarvitaan valtavasti nimenomaan sen takia, että siellä on Sjöruus, Sid sekä De. Näistä kaikista vahvin on ehdottomasti De. Tällä hetkellä Olavalle mainio hyökkäjä hänkin on penkillä sen takia, että hän on pienessä loukissa, pääsee kuitenkin kaudeksi vielä pelaamaan. Sid ja Sjöruus alkaa olla jo pikkusen menneen kauden lumia, mutta heistä pidetään tuolla saarella todella paljon. Penkiltä haluaisin nostaa vielä viimeiseksi ton Aninin. Hän on klubin organisaatiosta viime kaudella Oulussa pelannut kaveri. Todella nuori, mutta todella taitava. Uskon, että nappaa jommankumman heistä paikan, jos ei maaleja rupee syntymään tai muuten vaan onnistumisia. Viime kaudella yksi seura ylisuoritti yli kaiken. Joo, on täysin totta, että he pelasivat todella siistiä ja hienoa jalkapalloa, mutta silti se oli ylisuorittamista. Ja tällä kaudella sama homma jatkuu. He eivät pelaa yläloppusarjassa toisin kuin moni uskoo, vaan he tulevat olemaan tällä kaudella yhdeksänsiä. Ja kenestä mä puhun? No tietenkin VPS:stä. VPS:llä ongelmat on hiukan erilaisia. Yksi niistä on se, että veikkaajalla ei ole mitään tietoa, millaisella kokoonpanolla ja järjestelmällä he tulee lähteä tähän kauteen. Hirveästi koitin tehdä skauttausta, mutta he on käyttänyt kahta eri tyylistä muodostelmaa kauden ajan, ja kokoonpanot on elänyt todella paljon. Joten tämä oli mulle ehdottomasti haastavin, tämä joukkueen kasaaminen. Mutta sijoitus on kuitenkin kaikista helpoin. Se on jotenkin itsestään selvää, että VPS on 9. Ei sen parempi, ei sen huonompi. Maalivahtiosastolla, siitä mä dikkaan aina aloittaa, on tällaisia pelaajia kuin Teppo Marttinen ja Viskoosi. Viskoosi uutena kaverina VPS:n joukkueeseen, ja valitettavasti VPS ei saanut ketään parempaa tuohon Forsmannin tilalle. Forsmannin lähtö oli harmillinen. Jotenkin niin hieno persoona ja maalivahti, niin se on iso menetys koko Veikkausliigalle. Marttisesta Viskoosista sen verran sanottava, että todella heikko maalivahtitilanne VPS:n suhteen tällä hetkellä. Viskoosi tulee nappaamaan ykkösmaalivahdin paikan. Mä oon siitä todella varma. Hänellä on enemmän kokemusta torjumisesta kuin Marttiselta. Puolustus näyttää tältä. Pitkänen, Mensa sekä Pikkarainen. Pikkarainen olisi tämän joukkueen kultapelaaja, mutta se ei jostain syystä tossa näy. Viime kauden kovin yllättäjä, jäätävän kova toppari, mutta uskon, että pikkusen putoaa tuosta formistaan. Mensa sekä Pitkänen laidoilla. Mensa oli muuten aikoinaan yksi koko liigan lupaavimmista pelaajista, mutta putosi sitten siitä hommasta aika lailla asenneongelmien takia. Pitkäsestä sen verran sanottava, että hän jäi pikkasen Pikkaraisen varjoon viime kaudella, mutta oikein hyvä toppari siellä. Nuorella ja Niemi paikkaavat sitten tuossa laitaa ja topparitilannetta. VPS:llä on aika vähän toppareita, mutta mä uskon, että sitä samaa ongelmaa, mitä esimerkiksi Lahdella, on pelko siitä, että niitä on oikeasti liian vähän. Mä en usko, että VPS:llä on samaa tilannetta.
keskikenttä. Reid, Ahjabu, Bashkirov sekä Engström. Reid ehdottomasti mun suosikki, yksi suosikki veikkausliigapelaajista, aivan huikea. Tekee hirveän määrän töitä ylös ja alaspäin. Sama Engströmillä, hän alkaa olla jo vanha kaveri, mutta silti jaksaa juosta. He tuo tähän VPS-joukkueeseen niin paljon kaikkea positiivista, ettei mitään rajaa. He on yksi niistä syistä, minkä takia VPS:llä ei ole mitään vaaraa pudota. Keskellä uusi venäläiskaveri eli Bashkirov. Hän on hyvin nimekäs pelaaja. Uskon, että me saadaan hyvä kuva siitä, kuinka hyvä. Ahjabu viime kaudella tosi hyvä kausi VPS:ssä. Pitää keskikenttää yllään. Sinne on paljon vaihtoehtoja, joten taistelu noista sijoituspaikoista on todella kova. Hyökkäyksessä sitten Savio, Alanko ja Multanen. Toi hyökkäys oli todella vaikea kasata. Vepsu on lähtenyt kahdella kärjellä joihinkin otteluihinsa. Tässä tämä muodostelma on hiukan erilainen. Savio ansaitsisi pronssinimen sen takia, että hän on niin monipuolinen kaveri. Kykenee pelata keskellä laidassa ja kärkeä. Veikkaankin, että tulee olemaan todella positiivinen yllättäjä. Suosittelen seuraamaan häntä. Alanko, perus hyvä laita kaveri, laittaisin vasempaan laitaan. Ja Multanen, viime kauden jäätävä, ehkä ylisuorittaja, ehkä sisäisen messinsä löytänyt vanha kettu on tuolla kärjessä tekemässä maaleja. Uskon, että tämä kausi ei tule olemaan niin vahva ja ikävä tete-jengiä tulee kovasti. Multanen kuitenkin tulee paiskomaan tällä kaudella 6 maalia. Penkilät mä oon laittanut nyt Morrisein Strandvallin jääskän. Toivotaan, että Strandvall kykenisi pelaamaan tulevan kauden. Hänellä on ollut paljon loukkaantumisia, mutta hieno monipuolinen pelaaja ja älyttömän viihdyttävä. Jääskä ja Morrisei, enemmän tollasia varakärkiä, yllättävän vähän pelaavat laitaa siihen nähden, mitä luulisi, joten saa nähdä, onko VPS:llä pulaa laita pelaajista. Kuitenkin mä sanoisin, että täällä on pelaajia, jotka kykenee monipuolisiin pelitilanteisiin sekä paikkoihin, joten ongelmaa siitä, että olisi liian vähän pelaajia, ei ainakaan ole. Muistaakseni heillä on jopa noin 30 pelaajaa nimettynä tohon joukkueeseen, joten sitä ongelmaa ei ainakaan tule. Tässä oli mun 12-9, kerro sun oma kommenteissa, anna palautetta, likee jos oli ees ok vidi. Kiitos, että katsoit, muista tilata, tykätä. Nähdään ensi videon parissa, siinä sijat 8-4. Nähdään siellä. Moro moro.